Moikka moi, Webopi tässä. Haluan tänään näyttää ChatGPTn siisteimmän toiminnon oikeastaan ikinä. Nimittäin jotain, mukavaa vielä parempaa kuin verkon selaaminen tai laajennukset. Ja se on tiedostojen käyttö. Tiedostojen käyttö ChatGPTn kanssa onnistuu nyt ilman kolmansien osapuolien härpäkkeitä Code Interpreter-toiminnon avulla. Nimestään huolimatta Code Interpreter ei ole pelkästään koodin tulkinta, niin itse asiassa tässä en näytä yhtään esimerkkejä, miten voisit koodauksen kanssa sitä käyttää, vaan näytän käytännön esimerkkejä, missä perustyössä Code Interpreter voidaan käyttää. Sen funktio totta tosiaan on se, että voit ladata lajankin tiedostoja ChatGPTlle ja se pystyy purkamaan niistä dataa. Ja tällä tavalla saat huomattavasti tehokkaammin annettuja isoja määriä omia dataasi ChatGPTn analysoitavaksi. Lähdetään katsomaan, miten SAD Code Interpreterin käyttöön ja miten sitä käytetään. Code Interpreterin käyttö aloitetaan niin, että valitset vasemmasta alanurkasta käyttäjäkuvakkeesi, sen jälkeen valitset tältä Settings and beta. tämän jälkeen tulee b Features kohtaan ja laita päälle Code Interpreter. Tällä hetkellä tämä on käytettävissä vain maksullisessa versiossa chat -GPT Tämän jälkeen valitse GPT-4, GPT-3.5 ei ole, vaan GPT-4, ja sen alta nimenomaan tuo Code Interpreter-vaihtoehto, mikä oli jo tässä aikaisemmin valinnut. Tämän jälkeen paina tältä alhaalta plussana ja ne tänne haluamasi tiedostot. Tiedostoja voi ladata tänne vaikka missä tyypeissä. Tämä ymmärtää niin Word-dokumentteja, PowerPointteja, CSV-tiedostoja, äänitiedostoja, videotiedostoja, kuvia ja vaikka mitä muuta. Tässä esimerkiksi poimin tänne Wines-nimisen Excel-tiedoston. Tiedostoja voi poimia useamman painamalla Ctrl- tai Shift-nappia. Kerron sitten, mitä haluan tänne tehdä. Tässä tapauksessa esimerkiksi pyydän tekemään yleisanalyysin. analysoi tämä ja painon lähetä nappia. Tämän jälkeen ChatGPT lähtee vastaamaan. Miten se toimii on? Se aloittaa työn analysoimalla tiedosto. Tähän tulee aina tällainen pieni työskentelyalue, jossa voi mennä vähän aikaa. Jos haluat, voit napsauttaa tämän auki nähdäksesi, mitä se tarkkaan ottaen on tehnyt. Tässä se käyttää siis Pythonia purkaakseen dataa ulos tästä tiedostosta. Tämän jälkeen se kertoo meille, mitä se sai irti. Esimerkiksi tässä se kertoo, että tässä näyttäisi olevan tällaiset sarakkeet dataa tässä taulukossa. Nyt tietysti Tämä analyysi ei ollut vielä kovin ihmeellinen, mutta se on mitä saan, jos pyydän vain yleistä analyysiä. Voisin tämän jälkeen pyytää sitä kertomaan minulle jotain tästä tiedostosta. Esimerkiksi kyseessä on Excel-tiedosto, jossa on satoja rivejä, my viinin myyntidataa, ja voisin tämän jälkeen esimerkiksi analysoida sen automaattisesti. Kysytään siltä tällaista. Laitan käskyn tehdä kaavion, josta ilmenee viinin myynti jaettuna Ranch Name perusteella. Tässä teen muutaman hauskan jutun. En nimittäin kerro sinne, mitä sen pitäisi nyt varsinaisesti laskea. Ja katsomme, ohoksaako chat GPT käyttää total sales kohtaa, mitä sen pitäisi ymmärtää tässä käyttää. Ranch ja name kentät valitsin täältä, koska ne olisivat sopivia, miten tätä dataa voisi ryhmitellä. Tämän jälkeen saamme totta tosiaan tällaisen. Tässä näemme kaavion, missä on kaksi viinitilaa, Belio ja Duckhorn, ja näemme täällä, että täällä Beliön puolella on kolmea viiniä, ja sitten Duckhornissa vain yhtä. Näemme täällä nuo viinit, mitä niissä myydään. Tämä totta tosiaan osasi ottaa minulle taulukon, analysoida sen ja tehdä siitä kaavion. Tämä pystyy tekemään paljon monimutkaisempiakin analyysiä, ja pystyn pyytämään myös erilaisia kaavioita siltä, kuten viiva, ympyrä tai vaikkapa scatter-kaavioita. Pystyy siis helposti analysoimaan automaattisesti Excel-tiedostoissa olevaa dataa tai CSV-tiedostoissa olevaa dataa. Tämä ei kuitenkaan ole ainoa. Code interpreter ymmärtää hyvin myös monia muita tiedostotyyppejä. Otetaan toinen esimerkki. Tässä minulla on yksi dokumentti, johon olin kerännyt paljon dataa eräästä peliä varten rakennetusta fantasiamaailmasta. Pyydestä kertomaan yhteen verran tästä ja lähetän pyynnön chat-GPT. -tä. Tässä kyseessä on Word-dokumentti. Tämän jälkeen se lähtee lukemaan tätä dokumenttia ja kuten aikaisemmin lähtee prosessoimaan sitä. Tämä dokumentti on hieman suurempi kuin aikaisempi, joten tässä voi mennä pidempäänkin. Eli tämä Working why ei välttämättä aina mene niin nopeasti kuin viimeksi. Tosin tässä tapauksessa sekin vilahti aika äkkiä. Tämän jälkeen chat-GPT alkaa kertomaan, mistä on kyse. Esimerkiksi tässä pyysin sitä tekemään yhteenvedon. Tämä onkin itse asiassa yksi juttu, missä tämä on erittäin hyvä. Jos sinulla on ollut pitkiä dokumentteja, mistä pitää saada selvää, voit pyytää yhteenvetoja niistä, saadaksesi yleiset ja tärkeimmät pointit niistä purettua sen sijaan, että joutuisit läpikäymään koko dokumentti. Ja tällä näemme, miten se lähtee kertomaan meille esimerkiksi tässä fantasian maailmassa olevista maista ja niiden yksityiskohdista. Tässä saamme lyhyen yhteenvedon ja sen jälkeen meiltä kysytään, haluaisinko me lisää tietoa tästä maailmasta. Pyritäänpä siltä jotain hieman erilaista. Pyydän sitä luomaan PowerPoint-esityksen ottamalla sisältöä tästä dokumentista. Tässä minä näen, että se on valmis ja antaa minulle hyperlinkin. Klikkaamalla hyperlinkkiä se latautui tiedosto, minkä olen nyt jo etukäteen avannut. Ja se näyttäisi siis täältä. Tämä on perus PowerPoint-esite. Täältä näkyy diat, mitä pyysin sitä tekemään ja se kertoo minulle sitten yksityiskohdat tästä dokumentista nyt PowerPoint-muodossa. Tämä luonnollisesti ei esimerkiksi käytä minkään yrityksen mallipohjaa, mutta PowerPointissa tämän muuttaminen toiselle mallipohjalle tietystikään ei ole työ eikä mikään. Kuvasuhteiden ja muiden muuttaminen ja mallipohjan vaihtaminenhan kävisi varsin helposti. Joka tapauksessa tässä pystyy totta tosiaan ottamaan dokumentin ja tekemään siitä oman PowerPointin, mikä tekikin tästä erittäin paljon tehokkaamman kuin vielä itsekään tiesi voit kuitenkin tehdä kaikkea muutakin. Visualisointia kokeilimme jo tuosta Excel-tiedostosta, mutta voit visualisoida mitä tahansa tiedostoja. Tämä on saa nimittäin muun muassa tehdä sanapilviä. Annetaan tänne tämänlainen käsky. Pyydä tekemään sanapilven dokumentti yleisimmistä sanoista ja ohittaa täytesanat. Sanapilviä voi luoda mistä tahansa dokumenteista, mitä lataat siinä. Esimerkiksi jos sinulla on PowerPointti, voisit luoda siitä sanapilven, samaten CSV-tiedostosta tai Excelistä, ja tällä tavalla saada visuaalisen representaation tekstisisällöstä. Voit luoda myös totta kai muunlaisia kaavioita. Mutta tässä esimerkiksi olisi sanapilvi tästä, ja Lands of the Runes-dokumentin yleisi saa näyttää Silver Rune. Sen lisäksi löydämme täältä Spirit, Many ja City tässä yksissä yleisimmissä termeissä. Tämä mahdollistaa todella hienosti visualisoinnin. Kun teet visualisointeja, sanapilviä, kaavioita tai muita, näitä voi napsauttaa heidän kakkospainikkeella ja sitten kommentaa täältä selaimisi tallennusvaihtoehto, joka on yleensä tallenna kuva. Se nimi tosin vaihtelee hieman riippuen, mitä selainta käytät. Mutta nämä saa sitten tällä tavalla tallennettua itselleen latauksiin. Code Interpreteria voi totta tosiaan siis käyttää kaiken näköisen. Olen testannut sitä videotiedostoihin, kuvatiedostoihin ja äänitiedostoihin. Voit esimerkiksi kuvatiedoston kohdalla pyytää sitä rajaamaan kuvaa tai etsimään kuvasta reunaviivoja tai äänitiedoston kanssa tekemään spektrogrammia tai muita kaavioita. Pystyt myös analysoimaan videoita sillä ja jossain määrin myös saamaan videoista juttuja irti, kuten esimerkiksi pystyin tekemään kollaasin videosta pyytämällä sitä ottamaan videosta ensimmäisen ja viimeisen ruudun ja joitain ruutuja välillä ja yhdistämällä ne kuvaksi. Eli kaiken näköistä jännittävää voi näiden kanssa tehdä. Harmittavasti video ja äänitiedostoissa ChatGPT ei osaa tulkita sitä sisältöä, mikä niissä on. Eli en esimerkiksi pysty pyytämään sitä, että tunnista mikä kohde tässä kuvassa on tai jotain sen tapaista. Enemmänkin se pystyy näkemään teknisiä aspekteja tällaista mediatiedostoista, kuten esimerkiksi tekemään sen spektrogrammin siitä äänestä, mutta ei osaa sanoa, onko kyseisessä äänessä joku puhumassa vai onko kyse nauhoitteita lintujen äänistä. Joka tapauksessa tällä toiminnolla on paljon käyttöä. Itsekin löydän siitä jatkuvasti uusia hauskoja juttuja, niin kuin kyvyn tehdä PowerPoint-esityksiä, mistä en itse tiennyt tätä videon tekevä ennen ollenkaan. Yllättää tietysti aina, minkälaisia uusia toimintoja ChatGPTstä löytyy, ja tämä Code Interpreter on erittäin päin. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä. Jos oli, muista käydä tilaamassa kanavani, sillä tavalla opit lisää uutta digitaidoista, tekoälystä ja sen sellaista joka päivä. Kannattaa myös käydä tykkäämässä tästä videosta, se auttaa myös kanavaani kasvamaan ja niin olen jokaista tykkäyksistä hyvin kiitollinen. Teit mitä teit, paljon kiitoksia tämän videon katselusta. Webopi kiittää ja kuittaa.